Moi taas kaikki. Mulle tulee säännöllisesti aika paljon kysymyksiä siitä, että mistä mä oon saanut kaikki nuo mun kittyni. Ja kaikki lähti oikeastaan siitä, kun mä mitä sen enempää ajattelematta tuon matkanmuistoksi itselleni Tokiosta 4 vuotta sitten Pötkylän, tän näköinen veijari. Ja tää ehti olla tuossa mun sängyn päällä vuoden verran ihan yksinään, ennen kuin se sai sitten siihen kaverin ja sai sitten toisenkin kaverin. Ja pikkuhiljaa se koko keräily lähtikin sitten ikään kuin vähän käsistä. Ja jonkun verran mä oon ostanut torilta ja sekä huutonetista, mutta ihan ylivoimaisesti suurimman osan ja varsinkin kaikesta tuosta krääsästä ja pikkutilpehööristä mä olen löytänyt ihan kirppareilta. Lähdetään nyt käymään tuolla parilla kirpparilla ja katsotaan, miten me saadaan tällä kertaa metsästettyä saaliksi. Vaikka kittymetsästykseen riittääkin pukeutumiseksi pelkästään säänmukainen varustus, niin ajoneuvo on kuitenkin syytä maastouttaa, ettei herkät eläimet pelästy. Ja ensimmäinen pysähdyspaikka meillä on perinteinen Hietsun kirpputori, joka on ollut tällä paikalla jo yli 30 vuotta. Ja täällä näyttäisi olevan aika monta muutakin kittymetsästäjää, että katsotaan nyt mitä täältä löytyy. Ja täältähän me löydettiin heti ensimmäinen saalis. Ja. Paljon sä pyydät tästä? Se on myyty. Ja nyt seuraavaksi mennään Kaivarin kanuunaan. Ja tää paikka on ihan yllättävän suuri. Eli on ihan käymisen arvoinen paikka. Ja sisältä tää on aika lailla sokkeloinen ja sekava. Mutta täältä löytyy aika paljon kuitenkin niin sanottua vähän parempaa seppälää. Ja täältähän löytyy yksi huone täynnä kaikenlaista juhlamekkoa ja fiftarikamaa. Eli mikäli on joku vähäkään sellaista tykkää ja välittää, niin tämä on kyllä ihan käymisen arvoinen paikka. Ja viimeisenä paikkana on sitten oma kirpis Kaboom, joka löytyy täältä kampista Albertin kadulta. Ja tiskin takana on aina yhtä ihana Felix. Onko sulla mulle mitä kivaa? Kyllähän täällä odottaa tämmönen pieni hello kittypurkki ja hinta on vaan 50 senttiä. Joo, otetaan pois. Eli tää on sellainen paikka, että missä nämä myyjät niin kun kerää kaikenlaista kittytavaraa mulle tonne tiskin taakse aina odottamaan, että mä tuun hakemaan. Niin. Ja. No niin, nyt ollaan sitten kotiuduttu sieltä metsästysreissulta ja on sitten aika sitten esitellä, mitä kaikkea saalista sieltä löytyy. Ja tässä oli tää ihan ensimmäinen löytö sieltä Hietsun kirpparilta, tämmönen jenkkikitty. Sitten oli tämmönen pieni vauvojen lelu. Ja muuten en ehkä olisi tästä nämä 3 euroa maksanutkaan, mutta tää oli kuitenkin täysin käyttämätön ja tämä taustapahvi oli täällä kuitenkin vielä mukana. Sitten oli taas tätä luokkaa krääsää. Eli tuossa edessä on tommonen pieni valokenno. Ja tän pään kai pitäisi heilua sitten siitä saatavan niin kuin virran mukana, mutta se ei taida toimia. Ei tää kyllä ollut kalliskaan. Ja sitten viimeisenä sieltä Kaboomista tämmönen pieni peltinen rasia. Ja yhteensä nämä kaikki ostokset maksoi 6 euroa, eli ei ole kallista. Ja ei muuta kuin seuraava kertaa taas. Heippa!